Korpi Forest ja taukotorstai, terve. Sellainen ajatus tässä tänään pyörin mielessä kuin rutiinin muodostaminen, tapojen ylläpitäminen. Eli ehkä yksi näistä niin kuin haasteellisimmista asioista tässä näin, kun me koetetaan niin kuin saada sitä niin kuin, pysyvää palautumista sinne meidän työpäivään. Ja ehkä yhtenä vinkkinä voisi sanoa silleen, että niin kuin rutiininkin muodostamisessa niin me tullaan missaamaan aina niitä niin kuin, hetkiä siellä. Tulee päiviä, jolloin mä en pystynytkään niin kuin, syystä tai toisesta niin kuin toteuttamaan sitä. Niin älä ole itsellesi ankara, anna anteeksi ja hyväksy se, että näin kävi. Mutta älä jää myöskään märehtimään sitä, vaan niin kuin palaa takaisin siihen rutiinin muodostamiseen. Eli siinä on tosi tärkeää sen, että nopeasti vaan takaisin siihen, mitä mä olin tekemässä. Niin tällöin se taas rupeaa vahvistumaan. Eli jos missaat takaisin trackille, niin siinä se kaikissa yksinkertaisuudessa on. Se rutiini rupeaa muodostumaan. Hei, taukotorstai kiittää. Moikka!